No niin, nyt siinä on laitettu. Kiiltelee valovasti, näkyy varmaan toi täyte. En tiedä kannattaako tähän paljon aina koskea. Lähtee rullaamaan mua. Lastan mukana sitten. Okei. Nyt lähti jämähtyä. Nyt ei kyllä kannata koskea yhtään sen enempää putsaa. Vehkeet. Noin. Noin. Nyt mä vähän pyörittelen, et se hakis siihen pyöreimmän muodon eikä lähde valuu mihinkään. Siellä on vähän tahmeita. Sen verran, että kyllä se siitä valuu, jos mä jätän sen yhteen asentoon. Katsotaan hetken päästä. Mä jatkan tätä pyörittelyä tässä ja otetaan kohta toi teippi pois. Katsotaan millainen siitä tuli. No katsotaan mitä tässä on nytten. Se on muutama minuutin kuivunut siinä.